Moikka, se on Merituuli tältä Ulapalta. Käydään tänään läpi tätä meidän kelluntaliiviä. Tässähän on... Tämä on semmoinen liivi, joka on mietitty, että tämä on sieltä vasta alkajasta ihan sinne aktiiviharrastajaan. Löytyy paljon yksityiskohtia ja erittäin toimiva liivi. Tässä on erityisesti otettu huomioon tämän istuvuus. Eli täältä kun puet tämän päälle, niin löytyy tämmöinen vetoketju, jossa on iso tämä vedin, eli kohmeillakin käsillä saa sitä auki ja kiinni. Tarrakiristys ja molemmista kyljistä säädöt. Tuolta klipsut kiinni, veto tiukemmalle. Ja nyt saadaan se hyvin istuvaksi. Tosiaan tuossa meloessa ja meloessa se eritoten auttaa, että se ei nouse ylöspäin ja on mukava meloa. Sen lisäksi, että tämä istuu, niin tässä on mietitty myös käyttömukavuutta. Eli on tehty tämmöiset vähän leveämmät olkaviilokkeet tämmöistä pehmeästä materiaalista, jonka ansiosta tämä ei hierrä meloessa. Eli käyttömukavuutta saatu lisää. Löytyy myös tosi hyvät säädöt täältä olkapäistä. Tämän lisäksi tässä on ihan mahtava määrä taskuja. Eli täältä löytyy esimerkiksi multa mahtuu tänne kännykkää. Ja sitten tässä on verkkotasku, johon on mennyt vähän energiaa. Ja sen lisäksi vielä tuolla on itse asiassa pillikin valmiina tässä verkkotaskussa. Ja sitten myös käsille tämmöinen käsien lämmitin täällä sisäpuolella, jos on siis tämmöinen fleece sisäpinta. Mietit, että kylmänä vähän ehkä loppukesää tai muuten vaan Suomen vilponen kesä, niin ihana laittaa tänne vähän kohmeiset kädet ja lämmittää niitä siellä. Sen lisäksi täällä on myös takana tasku ja täällä on sitten vesira tolle juomarakolle ihan oma paikka. Tänne mahtuu ainakin semmoinen 1,5-litrainen juomarakko ja sen sitten saa täältä ujutettua tänne etupuolelle. Tosi kätevä, jos haluaa vaikka vähän pidempää melontaretkeä lähteä tekemään tai suppiretkeä. Tämä on ollut kysytty ominaisuus ja se me ollaan nyt tähän saatu meidän liiveihin mukaan. Tämän lisäksi heijastimet yksityiskohtina, joka tekee tästä liivistä entistä turvallisemman. Katsotaan tosiaan nyt vähän, että kuinka monessa koossa näitä löytyy ja kelle nämä sopii. Elikkä katsotaan tosiaan nyt vähän tarkemmin näitä kolmea eri kokoa, missä tämä liivi tulee. Eli tätähän tulee siis XS kautta SK:ssa, M kautta L ja myös XL kautta XXL. Tässä mun päällä te näette tämän XS kautta SK:n. Ja määhän on itse 172 senttiä pitkä ja noin 64 kiloa painan. Ja tämä on mulle tosi hyvä koko. Säätöjen kanssa tämän saa just sopivan kokoiseksi. Tässä sitten taas Harrin päällä näkyy tämä M kautta L koko. Ja Harri on 187 senttiä pitkä ja painaa 95 kiloa. Ja kun säädöt laittaa kohdalleen, niin liivi on juurikin mainio. Ja sen koonhan näkee siitä, että kun tästä kevyesti nostaa tältä olkapäistä, eli imitoidaan sitä vedenvaraan joutumista, niin se ei vahingossakaan pääse nousemaan tuohon suun eteen ja peittämään hengitysteitä. Eli siitä tietää, että liivissä on hyvät säädöt kohillaan. Mutta mepä näytetään tässä nyt, että koska tosiaan tässä Ulapassa tai Ulapan kelluntaliivissä on niin hyvät säädöt, että se mahdollistaa meille sen, että voidaan jopa näyttää teille tämmönen juttu. Eli minä heitän tämän liivin tonne ja nappaan tämän M-LK on, pistän sen mun päälle, samalla kun Harri tuossa laittaa XL kautta XXL liiviä. Ja kohta näette, että säätöjen kanssa niin saadaanko ne meille istumaan jopa nämä vähän isommatkin koot. Ja tämähän on, kun monesti harrastetaan, niin voi olla sanotaan vaikka
Sullahan on alkukaudesta ihan eri vaatteet päällä kuin sitten kesähelteillä, niin nämä säädöt tekee myös näistä erittäin käytännölliset näistä liiveistä, että varmasti tuota sopii sitten ikään kuin moneen, koko kauden läpi on käytössä. Mites siellä harrilla on saatu kiristettyä, ei nouse liikaa. Ja tuolla on vielä selkeästi varaakin kiristää. Multakin tästä katsotaan kiristykset kuntoon. Niin, hyvä napakka saatiin tästäkin. Ja tää tekee näistä liiveistä tosiaan tosi monikäyttöiset, eli perheenkin sisällä tää voi käydä useammalle henkilölle. Eli siitä erinomainen liivi. Eipä siinä, me lähdetään Harrinkaan melomaan. Näistä te saatte lisää tietoja tuota ulapalle.fi, sieltä löydätte jälleenmyyjät, että mistä näitä liivejä sitten voi hankkia. Ja, eli eiköhän me nähdä seuraavan kerran sitten ulapalla.